Moi! Hei. Tänään on taas Masman ja Oona-Aada täällä. Ja Joo. Masman ja nyt mä. Ja mä oon Oona-Aada. Tänään esittelyvideo luvassa. Eli merkiksi nyt tämän. Niin, että sen sarjan nimi tulee ehkä olemaan joku... En vielä ihan tiedä, mutta kuitenkin Petsisarja. Ja me siis tehdään kaikenlaisia videoita, että ei pelkästään, että älkää tulko meidän kanalle pelkästään Petsivideoiden takia. Koska täällä ei ole koko ajan vaan Petsivideoita. Vaan me tehdään erilaisia videoita, mutta me ei vielä näytetä itseämme tässä. Niin. Tässä on nyt hetkisen aikaa päätettyä. Mutta painakaa ihmeessä peukkuja nyt ja tilatkaa kanava, jos ette vielä sitä ole tehnyt. Niin. No mennään suoraan asiaan, ennen kuin tässä menee 45 Niin me 000 vuotta. voitais ehkä niinku esitellä sen sarjan hahmot. Ei myös kunnon vielä tiedä, mitä ne hahmot on. No ei, mutta me vähän suunniteltiin sitä jo, niin ehkä me jo vähän tiedetään. Joo, siis sarja tulee olemaan viikon, 2-3 viikon päästä. Ainakin silloin. Niin, tai jopa tänään. No ei se nyt varmaan ihan tänään tuo, mutta Niin. kyllä se varmaan jossain vaiheessa sitten. Ja nyt voitaisiin alkaa esitellä niitä tyyppejä. No, oota. Ensiksi nyt esitellään päähahmot. Päähenkilöt ovat tämä Jackie. Jackie on tämän siis nimi. Ja hän tulee... Olemaan sarjan yksi päähenkilö. Tässä on 2 päähenkilöä. Jep. Ja toinen päähenkilö on Luna. Joo, se näytetään nyt tässä. Luna on siis sama henkilö kuin Oona-Aada. Sori. Teknisiä ongelmia. Tästä tulee nyt pieni stoppi. Nyt. Anteeksi. Niin. Tässä on siis Luna, Niin. joka tulee olemaan myös sarjan yksi päähenkilöistä. Ja hän on siis todellakin sama henkilö kuin Oona-Aada. Joo. Ja sitten on vielä yksi. Tosiaan Masmanni ei siis oo tässä. On. Tämä. Sen nimi on Lilja. Lilja. Ja Lilja on myös siis yksi... Hän on siis Jackin veli, siis sisko, anteeksi. Joo. Ja sitten vielä lopuksi tulee Veera. Joo, ja hän on siis todella sama henkilö kuin Masmanni. Joo. Ja hän se ei siis ole päähenkilö. Hän ei ole päähenkilö, mutta hän nyt laskettiin. Niin. Ja siis nyt me näytetään nämä kaikki. Niin, ja sitten näytetään vielä yksi päähenkilöistä. Ja tässä on tosiaan nyt vielä yksi päähenkilöistä. Hän on siis muokattu Petsi. Jep, ja siis tää varmasti tulee kauhusarja. Joo. Koska lemppari on kauhusarjaa, ainakin mulle. Mullekin. Ja täällä on vähän lähtenyt väritöstä otsana. Niin siis minä oon Aada. Sain ton yhdeltä mun ystävältäni. Syntymäpäivän lahjaksi. Niin. Ja tää nyt tulee olla myös yksi päähenkilö, tää tulee olla ehkä päähenkilö. Niin. Ehkä eniten, koska joo, mutta ehkä eniten kuitenkin. Nämä 2. Mutta, no, nimeltään nämä kaikki päähenkilön tyypit. Joo. Tässä on siis Veera, Jack, Luna, Lilja ja hänen nimään ei vielä kerrota. Ja älkää välttämättä noista, ne on vaan taustarepliikkejä. Joo. Eli siis ja sitten vielä lopuksi me sitä näin teille pissikset, koska pissikset on aina niitä, jotka on, niin me mennään niihin. Joo. Tässä on Miranda. Miranda on niinku sellainen, että se rakastaa vaatteita. Jota Niin. taas oikein tarkennan. Noin. Se rakastaa vaatteita ja sitten niinku se on sellainen se on niinku sellainen tyyppi. Ja Niin. seuraava. Mennään. Ja tässä on sitten
Sanda. Joo. Sanda. Ja Sanda on sellainen, että Sanda on niin kova bissis, mutta se on jotenkin... Kyllä kulkee heidän mukanaan. Niin, Sanda ei oikein koskaan usko sanoa ei. Niin. Ja se on sellainen arka, mutta se kuuluu villakoiriin, joten se on myös bissis. Mennään sitten seuraavaan. Joo. Tässä on ehkä se pää. Niin, paitsi hän on silleen toisiksi pää, koska seuraavaksi näkyy sitten se ihan pää. Ja hän on Lila. Lila on maailman bisseksen ja niinku, hän rakastaa vaatteita, hän rakastaa poikia ja kaikkea vastaavaa. Niin. Ja Tyhmää. voin kertoa, että tässä tulee olemaan vähän ehkä komödraamaa. Joo. Niin, tai no ehkä 4. No. No mutta siinä on ihan. Ja nyt siirrytään. Pää. Ei vielä. Tai no ei vielä ihan pää. Siinä on Sandra. Sandra. Ja sanokaa, jos me esiteltiin tää jo äsken, mutta mä en oikein muista. Niin. Se oli se toinen. Sandra on tää. Sandra on sellainen myös, joka ei oikein uskalla sanoa ei, mutta se kuitenkin on tosi diivamainen ja tollanen. Niin, ja nyt mennään siihen päähenkilöön. Tai no pääbissikseen. Ja päähenkilö on Violetta. Violetta siis tosiaan, niin se on nyt täältä se vissiin. Ja Tai siis no se, pääbissis. niin, ja se niinku haukkuu toisia. Ja niinku sanoo siellä, että niinku mä oon nyt pomo, niinku, että se määräilee ja... Niin, ja tässä on tää esittely, joten moikka! Ei ihan vielä moikka. No ei. Koska mulla on vielä yksi asia. Mennään meidän omiin tyypeihin. Kohta tulee. Eli siis mulla oli se asia vielä, että tahdo oikeastaan valoa. Vähän liikaakin valoa. No ei oo. Ja siis mä halusin, Pieniä teknisiä ongelmia. että mä halusin sanoa, että siis tulee se sarja. Me ei tehdä tästä erillistä uutta osaa tästä näyttö, että me näytetään näitä tyyppejä. Koska ne muut tyypit ei ole sit niitä päätyyppejä, niitä ei niin paljon tarvitse nähdä. Mutta me nähdään ensi videossa. Moikka!